Ei, tästä autatkaan. Toivottavasti nyt mä osaan piirtää. Hattivatit ja minä olemme oikeastaan jo tuttuja vanhastaan. Tällaisissa tilanteissa on omat vaaransa. Vaaroja! Missä? Ai! Senkin piimäsvillin. No. Varminta on hämätä niitä vähän erikoistehokeinoilla. Katsos, näillä taikasauvoilla voit tehdä omaa sähköistä taidetta. Joo. Jos todella tahdot tehdä hattivatteihin vaikutuksen, voit yrittää purkaa ukkospilven sähköisen varauksen. Tosi hieno. Pari tuhatta kilovolttia. Turpa kiinni. Nyt ne tulivat levottomiksi. Katso, mikä niillä on. Tämä on saajalle 4 minuuttia. On aika lähteä. Hattivatit lähtevät tuntemattomiin seikkailuihin ja me kotiin Muumilaaksoon. Tule pikkumyy. Hihi, tämä oli lystiä. Katso, Muumipeikko, noin hieno viidakko. Filionkka tulee!
Vai Vilijanka, älkää sekoittako minua serkuni. Minä olen löytöretkeilijä Vilijanka. Minä etsin vanhaa totemikuvaa, jonka apinat ovat ottaneet. Jossakin kymmenen apinaa palkitsen sinut ruhtinaallisesti. Älä näpäytä minua! Äläkä minua! Älä minua liioin, sillä silloin yksi apina karkaa. Metsästys voi alkaa. Tässä on yksi neljästä. Paskaa. Vittu helvetti. Vittu. Joo. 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 Haloo. 5-3 ensimmäinen. Nyt kaikki putkeen, ei sitä. No. Joo. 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 Very good. Tuon voit pitää kiitokseksi. Patsaan voin varmaan korjata ja antaa serkulleni, joka rakastaa koriste-esineitä. Hei taas! Nähdään! Okei, käy sitä taas noinkin. No, RNG manipulation. Oh,
tuolla rivillä ei nyt näy kauhean hyvin tuollainen. Joo, joo. Niin. Joo. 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 Ei vielä kiitottia, hyvä. Ei valkoista sinistä vihreätä. Ei valkoista sinistä vihreätä. Yes! Taas tuli tälleen ilman, että RNG oli kuskaa. Mistä tuli? Kunnes halkiotte. Oi miten kaunis kakku. Eikös vain? Eikös vain? Tää on vielä yksi. Minne se pannaan? Voit itse syödä sen. Sinä saat sen kiitoksesi avusta. Pikkasin liian myöhään. Mä voin tän runin jälkeen testa tota yhtä juttu. Ainaista tohotusta, ettekö näe paljonko kelloon? Anteeksi, piisamisetä. Pau. Pau. 11, 12. Aha! 12. 1. No niin. 7. Hyvä! 2. 10. 2. 1. 4. 6. 4. 3. 1. Aloittaa kutoisesta. Pyörä. Juu, ei. Meni 20 sekuntia ainakin. Noni. Noniin! Päävoitto! Ja se on... Noniin. Rubiini. Päävoitto! Ja se on... Rubiini. Rubiini. Katso, tuolla hän on. Hän lajittelee kasvejaan. Mä kuuntelen, miten yksinäisillä vuorilla tuulee. Voi ei! Kasvini, rakkaat kukkani, ottakaa ne kiinni! Hemuliperka, autetaan häntä järjestämään kasvit takaisin. Pystytkö näkemään, missä mikin kukka on? Näpäytä sitä, jonka luulet sopivan. Pystytkö näkemään, missä mikin kukka on? Koska näin. Tuo juuri on niittyleinikki. Hyvä. Se on sinivuokko. Sinivuokko. Oikein. Tämä on voikukka. Jokainen sitten toi hieman kysyä, kun tuolla taustalla. Se on valkovuokka. Aivan. Tuo juuri on lemmikki. Oikein. Sen nimi on Ketoarvokki. Sivua. Loistavaa. Löytämäsi kukka on punapila. Punapila. Loistavaa. Löytämäsi kukka on ohtake. Tuo sopii täydelleen. Se on sinikello. Oikein! Tuo on päivän kakkara. Se on se.
Sen nimi on lesken... Se on. Sen nimi on kielo. Hyvä. Se on ruiskaunu. Hyvä. Tuo juuri on metsätähti. Onnistuit löytämään kaikki kukat. Voi kyllä hevoni nyt ilahtuu. Mennään näyttämään hänelle. Kaikki kukkani ovat mennyttä. En ole löytänyt ainoatakaan. Mutta mepä olemme. Mutta mepä olemme. Onko se totta? Kiitos teille ja kaikille, kaikille. Ihanaa, ihanaa. Nyt saattekin minulta jotakin. Voitte valita kovakorjaiskokoelmasta, tai postimerkkikokoelmasta, tai kivikokoelmasta. Kivet ovat Stones Arena Impressed. Tuo on hyvin harvinaista lajia. Löysin sen itse asiassa muulaaksosta. Meidän täytyy nyt mennä. Nähdään. Eikäpä hei. Hei, Pati, hei. Haluatko ti nähdä ti rubinin ti? En. Yksi ti, kaksi ti, kolme ti. Mä tiedän. Meikä 2 sekuntia maksimissa luo. Leikitäänkö yksi leikkiti? Katsoti tarkkaatti, missä ti marjati olivati? Mustikka. Lakka. Mansikka. Viinimarja. Puolukka. Karhunvatukka. Karviainen. Kirsikka. Ja keskellä. Ja keskellä. Mansikka. Muistatko ti, missä ti marjat olivati? Klikkaatini oikeanti paikkaati. Karhunvatukka. No niin, se oli siellä. Eikö sun mitäkki? Puolukka. Karviainen. Mansikka. Lakka. Viinimarja, kirsikka, mustikka, vadelma, karhunvatu, puolu. Okei, nyt se meni paljon paremmin kuin viimeksi. Sen sijaan, että mä kuseen 8 miljoonaa kerran, kun se on 2 kertaa. Sinullati on omati rubiiniti. Mahtavaati. Melkeinti kuin meidänti. Jee. Hei! Meidän täytyy nyt mennä. Hei! Ei se sano mitään. Kohta saatte nähdä. Hei! Mitäs tämä on? Apua! Ottakaa nuo pois! Miten se ei tullut kertaakaan? Hyvä! Mitä muuipapan sanakiljari tapahtui? Hän suuttui toden teolla! Autetaan Nipsua kokoamaan muumipappu. Mm.
Ja se Ohlannin sota oli kauhea ja... oksentaa. Lurk. Oksennuttaa. Paljon kiitoksia. Tuhannet kiitokset. Typerä kivi. Kuka sen siihen on pannut? Oh, it's a rock of the stone. Joo. Karkaa mymmeli. Oho, tytär. Varsinaista seikkailua. Se siitä luvusta. Tässä tulee seuraava. Fredriksson. Joo, ymmärtää. Oho, varsinaista seikkailua. Se siitä luvusta. Paras tähän astisista. Toinen. Brontti Edward. Meikäläinen on kiertänyt muutakin kuin tahkoa. Se siitä luvusta. Mutta mitä sitten tapahtui? No niin, sieltä tuli se paras. Mutta mitä sitten kävikään? Joo. Uskomaton muisti. Se on hieno, kun mä, silloin kun mä sain tämän pelin, mä oon nähnyt sen mun palan muistelmat, kaikki ne jaksot jo, niin tää oli ihan vitun helppo silloin. Ui, muumipappa. Meikäläinen on kiertänyt muutakin kuin tahkoa. Muistan, kun sain tän joskus synttärin lahjaksi, tai muuten vaan lähtien muista. Sitten siskon luona tätä pelattiin Janne ihan sairaasti. Varsinaista seikkailua. Se siitä luvusta. Seikkailu jatkuu. Paras tähän astisista. Rakentaa muumitalon. Oho. Varsinaista seikkailua. Seikkailua rakensin talon. Se siitä luvusta. Paras tähän astisista. Pelottelee mymmelin tytärtä. Ne olivat aikoja. Pelottelee mymmelin tytärtä. Ne olivat aikoja. Se siitä luvusta. Aina vain pahempaa. Aina vain pahempaa. Fredriksson. Vähän toi aamu, kun se tekee noin tuplasta tai monen kertaan tuo ääni. Ne olivat aikoja ne. Fredriksson! Ne olivat aikoja ne. Se siitä luvusta. Tässä tulee seuraava. Paras tähän astisista. Ne olivat aikoja ne. Ja sitten paras. Loppu. Se siitä luvusta. Tarina jatkuu. Joo. Sitä merikoiraa. Brontti Edward. Merikoiraa. Uskomaton muisti. Se siitä luvusta. Ja sitten paras. Loppu. Pappa muumi pelastaa. Mamma, ne olivat aikoja ne. Se siitä luvusta. Hurraa! Sain muistelmat valmiiksi. Tätä täytyy juhlia. Tuutikki, ota mesimarjaliköri esiin. Kippi
siis itselleni ja kirjailijan kyvyilleni. Joo, vitut meis. Kippistä vain. Mutta tällä kertaa vieraamme kyllä auttoi sinua. Joo. Hänhän ansaitsisi pikku palkkion, eikö vain? Totta. Saanko luvan ojentaa palkkion? Voi olla. Katso, nyt löysit koodin. Hienoa, olet nero. Kiitos, kiitos. Ajatella, musikordi. Ai minkä? Minkä? Se on hyvin harvinainen. Turkki. Suorastaan mahtavaa. Tosi hieno. Kävisikö jokin tavarani vaihdus? Joo. Ilomielin. Ui perikele, mene! Ymmärretään. Nyt taikuri riemastuu. Hetkonen. Nyt lähdetään. Mä ajattelin, että eihän tästä tuu vittu mitään. Maailma ennen, jos on 27-22. Aika näyttää 26. Tuu sap 27. Joo. Riemassa. Oho, hojakaa. Enkä ilahtunut siitä niin kuin kuvittelin. Mitä minä sillä edes teen? Mitäs nyt? 1000 tulimmaista. Ja minä ku... Mitä ihmettä? Muska Muikkunen ja Tuutikki. Minä olen jo kauan hakenut tätä säveltä. Ja nyt tuntuu, kuin palaset viimeinkin asettuisivat kohdalleen. No, aloitetaan sitten. 1, 2 ja 1, 2, 3. En aarteista mä onneani saa. Vaan auringossa punsaan vaeltaa. Mun helminauha kaulaa koristaa, vaan sentä mua muumi rakastaa. Kun tavara tuo kaikki häviää, niin lapsuusmuistot luoksesi vain jää. Ei materia sielun rauhaa tuo, vain kiireettömyys onnen mulle suo. Ei rahattomuusissa yhtä kaada, et tavaroissa onnea voi saada. Se maalissa on vaan, se aina korvataan, mut uutta ystävää et löydä milloinkaan. On ilo kaksin verroin suurempi, jos ystäville näytän kasvini. Mua kulta-aarteet aina kiinnostaa, mutta ystävää voi sentään rakastaa. On mulla astiat ja hopeat, vaan kutsut aivan liian apeat. En turhan tarkka ole ollenkaan, nyt muumitaloon mennään juhlimaan. Ei rahattomuus ystävyyttä kaada, et tavaroista onnea voi saada. Se maallista on vaan, se aina korvataan, mut uutta ystävää et löydä milloinkaan. On surullinen.
Kuninkaallinen paikka vuori tää, kun tähtiä vain yksin tähyää. En edes aarre matkalaukua, niin rakasta kuin muumilaaksoa. Ei rubiinin hajoaminen minua haitannut. Surin sitä, että minun piti lähteä pois muumilaaksosta. Mutta eihän sedän olisi tarvinnut. Voit tulla meille asumaan. Tarkoitatteko todella? Niin. Oma taikuri talossa ei olisi ollenkaan hassumpaa. Me, olemme juuri sattumalta leiponeet kakunkin. Joskus.